uutta videopukkaa. Mennä tsekkaan. Morjens! Ei pitänyt tulla video tänään, mutta tulee kumminkin. Tähän on syynä makoiset munkit. Ajattelin tuossa työpäivän aikana Facebookista vilkasin, että Nummen motocrossiradat oli tullut Nummen Montulta eka päivitystä, että siellä on laitettu jostakin rataa kuntoon, pari kivaa kuvaa, aurinko paistaa, traktorille vedetty, sliipattu ihan silleen rata, näppiin baanaa vetää. Ja heti seuraava päivitys perään Nummen Montulta kioskissa tarjolla tuoreita munkkeja, just leivottu. Oli niin mojuvan näköiset munkit, että kyllä tässä terve mies lähtee munkkien perään välittömästi. Homma on sellainen, että hain kärryn perään jo nyt äkkiä tallille, varusteiden vaihto, mopo kyytiin ja nokka kohti Mäntsälää. Kohta nähdään Nummen Montulla. Morjens! Paikalla ollaan. Sitten ratamaksu ja pöristelemään. Tulee muutama pikkujätkin, menee ihan törkeen kova. Nää kaksi. Hirveätä vauhtia menee pojat. Kartaas tuot, sulla on sopiva väli. Nyt voisi olla hyvä, niin mä menen tohon. Aika paljon hitaampi rata kuin mitä noi on Sipo ja Lavanko, että tää on esimerkiksi ainoa rata, missä mä joudun mutkiin pudottaa kakkoselle. Tää menee vielä kolmoselle justiinsa, mutta hyvin monen mutkaan joutuu tiputtaa kakkoselle. Esimerkiksi tähän näin pannaan kakkonen päälle. Lavanko ja Sipo menee kolmosella koko rata läpi. Tää on semmonen, että tässä joutuu vähän vaihtelemaan vaihteita. Ja aika pientä pyöritystä, että tässä on koko aikalla
kaasulla ja jarrulla edestakas. Siellä menee pikkupojat. Kauheet lento. Nopeet jätki. Täytyy heittää taas kakkoselle, nyt tulee hidas kohta. Mennäs varovasti ohi. Varovasti ohi. Siellä menee pikkupäät. Vitsi, ne vetää kova. Varovasti. Antaa pientä mennä eka. Siellä on hyvä linja. Saatko pysty? Hyvä. Täällä on vähän se, kun ei ole lippumiehi ollenkaan, niin täytyy aika varovasti tulla, kun täällä on muutamia ihan pimeät mutkia hyppyjä. Ei yhtään näe, jos se on pieni alla poikittain, niin sattuu. Täytyy vähän varoa. Mennäs huilaa, ei vanha mies jaksa enää. Yli. Se on kiva hyppy.
Nyt on kyllä kädet niin loppu, että jaksa pitää nää tangost tärkeä syy tämän takia tänne tultiin. Crossimunkki. Mahtava crossimunkki. Hyvä päivä oli. Nyt on mopo sen näköinen toijattu. Sitten tallille tiskaamaan. Ura pois. Nooni. Nyt on käyty Nummen Montulla vähän hiekkaa siirtämässä. Tämä parhaalla miehellä taas päämärkänä ja suutena hiekkaa, mutta kiva oli. Ja hiekat sai suusta hyvin pois, kun oli kioskin tädillä mojovat munkit siellä tarjolla myynnissä. Sokerimunkit. Ostin sieltä yhden kappaleen ja kahvi päälle siihen. Oli hyvä. Urasta oli, mutta kiva. Toki aina kiva ajaa tuo Nummen Monttu. Harvoin ollaan käyty muutamia kertoa silloin tällöin, mutta toisin mä tykkään ajaa. Se on niin erilainen. Mä ajetaan yleensä jälkeen kanssa Sipoa tai Lavankoa, mitkä on molemmat aika nopeita ratoja. Ja Lavanko varsinkin vielä hyvin kovapohjainen ollut vanha. Katsotaan, kun saadaan uutta tallia. Mutta nopeita ratoja mullakin on kolme pokki nelari, niin menee molemmat radat kolmosella ihan heittämällä läpi. Et hitaatkin mutkat, niin kolmosella aivan kevyesti. Niin tossa on Nummen Montulla sen verran, kun se on paljon pienempi ja syheröisempi rata, semmoista hidasta. Siellä ei oikein kunnon suori ole, ja jatkuvasti mutkan perään koko ajan. Saat olla kaasulla, jarru, huoron perään. Se on tosi rankka ajaa, kun tottunut noita kahta isompaa rataa. Että saat laulattaa pitkän matkaa ja sit tuut mutkaan niin nopea jarru ja sitten taas kaasun kanssa mutka läpi. Niin tossa saa ihan jatkuvasti veivaa edes takas kaasulla jarruun. Ja sit joutuu, mä joudun vaihtamaan vaihteita. Tottunut kolmosella vetää radan läpi, niin tosi joutuu, mutta on just semmoinen syherä, että joutuu kakkosta ja kolmosta käyttää koko ajan. Hitaimmat mutkat on semmoiset, se ei ihan kakkosella, ei kolmosella jaksa, se puutuu sinne ihan täysin, että se ei ihan lähde sieltä, rupeaa jo nykimään se pyörä, että se melkein stumppaa, tai pitäisi kytkimen lipoa kierroksiin, ei siinä ole mitään järkeä. Joutuu paiskaa kakkosta päälle ja sitten taas saman tien kolmonen. Hirveet kelaamiset edestakas kakkosta ja kolmosta, mutta jännä, mutta toisaalta tosi hyvää treeniä ajaa tuommoista syheröistä rataa. Ja tosi rankkaa, semmoista ihan jatkuvaa niin kuin kaasua ja ruvuoron perään, että mun isomman radon, kun tuntuu, pääsee vähän huilaamaan, jota aina kun suoraan aukeaa, niin aina laulattaa siinä vaan. Ja menee kevyesti, niin kuin saa vähän aikaa jopa huilaa siinä pyörän kyydissä. Tuossa ei hetkenkään taukoa, se on ihan jatkuvasti kaasulla ja jarrulla vuoron perään. Aika tiukkaa vetoa, mutta kiva rata oli. Sitten oli muutama ihan sikanopea pikkujätkä siellä ajassa 6-5 ja taisi olla 8-5. Tuli ihan 6-5 siellä, hirveet vauhtiin veti ja oli hauska siellä pikkupoikien seassa ajeli. Kiva ajella siellä. Hyvä kunnossa oli rata, ihan makea. Mä pääsin aluksi, mä olin ekana siellä, toi aukesi neljältä, niin oli just neljät siinä. Ja ekana pääsin radalle, just traktorille vedetty ihan sileeksi siellä ja sileitä baanaa. Se oli jännä ajaa, ihan semmonen just laitettu rata. Niin jopa vähän hankala, että se oli helpompi ajaa sitten, kun oli pikkasen aikaa tahtotus, että rupesi tulee vähän uraa, niin mutkatkin pääsi helpommin, kun oli vähän spooria ja vallia, mihin nojaa. Tosi hyvä harjoittelu, hirveän erityylinen rata kuin mitä ajetaan, että sikäli toi on treenin kannalta hyvä aina välillä vetää, vaikka ne meidän kotiradat on Vantaa ja Sipoon. Niin toi on tosi hyvä treeni, kyllä täytyy jalkukin tuoda taas jossain vaiheessa tohon noin. Niin erityyppinen rata, että joutuu oikeesti niinku funtsimaan sitä ajamista oikein tosissaan. Ja hyvä niinku hakee tekniikkaa tuolta. Ja ton jälkeen taas kun on tossa niinku sulittanut muutamia kierroksia, niin menee taas Lavanko ja Sipoon helpommin. Ja hyvä kuntreeni, mulla on kädet aivan puhki. Mä sanoisin videollakin jossain vaiheessa GoProlla, kun kuvasin, että niinku tavallaan mieli tekisi vielä vetää, mutta kun ei pysy enää tangos kiinni. Ja tuntuu, että saa roikkua siinä ihan viimeisillä voimilla tangos kiinni. Ja ei uskalla enää hypätäkään, että pääsee joku pyöräkarkuun. Hyvä päivä, kiva päivä oli ajaa. Vähän oli kurasta, mutta kuuluu lajiin. Suussa on hiekkaa, niin pitää ollakin. Nyt tallille ja pyörän tiskaus ja sitten kotiin editoimaan video. Kohta laitetaan uudet kohellukset ja kommellukset YouTubeen. Siellä nähdään kohta. Moro!